Hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille. 6. päivää luukko aukastuu. 12. yötä ennen joulua. Lintalle, Kamilalle, Meks, uskovat tyttöystävälle, Haaparanta autokoulu, Lapin armeijaa, Jyväskylän raamatkoulu, pastorikoulu, Haaparanta lähihoitajakoulu. Hyvää itsenäisyyspäivää teille kaikille. Toivo Marko, tässä puhe. Eläkö Suomi. Suomi on hyvä maa. Itsenäisyyttä vietetään. Suomesta vietetään. Suomen liput liehuu tuulessa. Suomen liput liehuu tuulessa. Hyvää itsenäisyyspäivää. Toivoo Marko. Kun Suomi on maa, on Suomi maa. Oi maamme Suomi, synnyi maa, soi saala kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkola, kun kotimaa on pohjoinen. Oi Suomi maa. Hyvää 6. päivää, itsenäisyyspäivää 12. yötä ennen joulua. Tää Uljas Tonttu täällä terve. Toivottaa hyvää itsenäisyyspäivää Korvatunturilta. Olkaa lapset kilttinä ja älkää kiusako äitiä. Heippa!